Tervetuloa katsomaan Neuleiden pauloissa Neule-videopodcastin 3. jaksoa. Nyt on torstai 18. heinäkuuta. Me ollaan tultu mun vanhempien mökille, joka on myös mun lapsuuden mummola. Ja mä tulin nyt tänne mökin saunakamariin kuvaamaan tänne rauhaan, kun muu porukka on tuolla talossa sisällä tai ulkona, niin otin nyt hetken kuvata videon täällä vähän piilossa täältä muilta ääniltä ja häiriöiltä. En nyt tullut tarkistaneeksi, että milloin mä kuvasin sen toisen jakson, mutta siitä on varmasti jo yli kuukausi kuitenkin aikaa. Niin nyt tuntuu, että on jo aika kuvata seuraava, ettei tule liian pitkää taukoa. Sitten taas kynnyskuvaamiseenkin kasvaa, jos hirveän pitkä tauko tulee. Ja oikeastaan mä oon kuitenkin oottanut vähän, että saisin jotain valmiiksi, koska tuntuu vaan, että eihän mulla ole mitään näytettävää tai sanottavaa, jos ei ole mitään valmistunut. Niin nyt on sentään yksi valmis työ näyttää. Mutta mä kohta ja palaan siihen vähän ehkä kuulumisia. Ei nyt mitään kovin erikoista, mutta kesäloma on tässä noin puolivälissä menossa ja on ollut aika monenlaista reissua tässä, että noita lasten jalkapalloturnausreissuja on ollut ja perhejuhlaa ja semmoista, niin nyt tultiin eilen tänne mökille, niin nyt on jotenkin ihana olla täällä, että ei ole semmoisia aikatauluja johonkin mennä koko ajan ja miettiä, että missä pitää olla mihinkin aikaa ja muuta, että nyt ihan enemmän semmoinen loma-olo tulee täällä. Ja tänään käytiin tuolla Hillamme tässä, niin täällä on aika lämmin ilma, että ihan semmoinen, melkeinpä hellekeli taitaa olla, niin oli kyllä tosi kuumaa hommaa tuolla suolarämpiä, mutta onneksi sieltä löytyi niitä hillojakin, niin sitten palkitteeseen, kun saa jotakin saalista. En ole mikään hirveän innokas marjastaja eikä tule hirveän paljon käytyä, mutta täällä nyt aina jonkun verran ja mukavahan se on saada sitten edes pikkusen niitä omaa poimimia marjoja talteen. Mutta enemmän nuo vanhemmat käy, että niiden perässä sitten yrittää mennä ja ehkä joskus oppia vähän, että missä ne kaikki parhaat paikat on. Että semmoista. Että tosiaan lomaa on vielä, mitäs tässä nyt on, vajaa 3 viikkoa jäljellä. Mulla oli nyt 5 viikon loma ja pikkusen työaikajärjestelyillä oikeastaan vähän reilukin 5 viikkoa, niin on kyllä tuntunut tosi ihanalta tämä loma. Että jos on vaan se 4 viikkoa, niin se monesti alkaa tuntua jo sitten toisella viikolla ja melkein siltä, että kohtaan se loppuu, niin tää on kyllä nyt ollut tosi kiva pätkä. Että eipä yleensä olekaan näin pitkää lomaa, mutta nyt on pystynyt järjestämään, niin on kyllä kiva. Tämä mökkireisun jälkeen sitten ollaan varmaan kotosalla, niin sekin on tärkeää, että lomalla on semmoista täysin aikataulutonta ja semmoista ihan rentoa olemistakin. Mut joo, siinäpä oikeastaan ne kuulumisosiot, että sitten näihin neuleaiheisiin ja heti ekana nyt tämä yksi valmistunut, joka on mulla päällä. Eli sen verran tuon lähemmäs, että näkyy tuo pitsi. Eli tämä on Kuutar teepaita, Sari Nordlundin ohje. Ja tästä tuli siis aivan todella ihana ja just täysin sopiva ja kaikki tuntui, että lopputulos on kyllä aivan täydellinen. Tämä pitsihän on siis aivan tosi kaunis. Tuossa nyt vähän lähempää niin näkyy. Varmaan moni on tehnytkin. Näitähän on, tällä ohjella on ainakin tämän teepajan lisäksi on pitkähästä paitaa ja toppia ja mitä kaikkia eri versioita. Tämä oli mulle nyt ensimmäinen tämmönen. Niin. Tästä tuli kyllä tosi hyvä. En mä tiedä, onko tässä helmassa hirveästi näkemistä, kun tästähän tää on vaan sileetä, mutta kuitenkin tuossa nyt vähän näytin. Niin, tämä tosiaan valmistui neulomisen osalta toissapäivänä ja eilen, tai itse asiassa oliko se sitten maanantai ja tiistaina se oli kuivamassa
tai kastelin ja sitten se kuivasi keskiviikon aamuaikana kuivasi loppuun ulkona ja sitten tultiin tänne ja sitten päättelin langat ja sitten otettiin heti tuossa esikoisen kanssa kuvaussessiokin paijasta tuossa. Hirveästi sääskiä täällä on, niin oli aika mielenkiintoinen kuvata, mutta saatiin ihan ok kuvat kuitenkin otettu. Mut joo, niin ihan tuore valmistunut. Ja lankana mulla oli tässä Novitan Woollywood. Mä en nyt tainnut tulla sitä loppua tähän mukaan, mutta siitä siis mulla oli 4 kerraa ja yhdestä jäi ihan vähän. Ihan vähän jäi, ehkä melkein 4 kerraa meni. Ja mulla oli 3,5 ja sitten 3,75 puikot. Niillä tekkiin. Ja koko taisi olla se ohjeen 5. koko. En nyt muista, oliko siinä ne numeroitu niin kuin 1, 2, 3 niin eteenpäin vai kirjaimilla, mutta kuitenkin se 5. koko taisi olla. Tässä tuli kyllä just sopiva, että ehkä niinku se viimeistely, kastelu ja mittoihin pingottelu, niin se vielä niinku avasi sen verran, että tuli kyllä just hyvä. Ja pituuskin halusin, ettei tästä, mä yleensä teen aika pitkiä paitoja, niin nyt halusin pikkusen lyhyemmän, että mulla on tämmöiset kesähousut, joiden kanssa mun mielestä vähän lyhyemmät paidat sopii paremmin, niin koitin tehdä, niin minusta tästä tuli kyllä oikein hyvä. Että on kyllä ihan kaikin puolin tyytyväinen ja tää väri on kans tosi kiva, että tämmönen, onko tää nyt joku sammaleen vihreä tai olivivihreä tai joku sellainen, niin tykkään, että passaa mulle hyvin ja tykkään myös ihan niinku, että on kaunis väri. Ja tosi ihana paita tuli. En kyllä keksi oikeastaan mitään moitittavaa tästä, että kaikin puolin onnistunut on. Ja tuntuu myös mukavalta. Ja se oli kyllä siinä viimeistelyssä mielenkiintoista, että tästä lähti ihan hirveästi väriä. Että mä yleensä vadissa siis huljutan, annan paijan olla kun on tullut valmiiksi. Ja taisin 6 kertaa vaihtaa sen veden, että sillä 5. kerralla alkoi näyttää siltä, että enää ei niin kuin hirveästi sitä väriä lähde. Että ne muutamat ekat värilliset ne oli aivan semmosia kellertävän ruskeita, kun sitä väriä lähti, että aivan me ajattelin, että lähteekö sitä kaikki väri kohta pois. Mutta onneksi se sitten väheni pikkuhiljaa ja lopulta sitten jäi ihan kirkkaaksi vesi. Niin jospa siitä ei sitten jatkossa pesussa lähde ihan kaikki loputkin värit kuitenkaan. Että silleen. Mutta joo, en mä tiedä mitä mä tästä muuta sanoin, mutta aivan ihana tuli ja tykkään ihan tosi paljon siis, kuten on käynyt selväksi, kun on toistanut jo aika monta kertaa, että ihana tuli. Mutta se oli mun ainoa valmis, että tuntuu, että on kyllä neulonut, mutta onhan se semmoista aikaa vievää kuitenkin saada valmiiksi, kun on sitä muutakin tekemistä. Että tätäkin näitä silleitä osuuksia pystyy reissuja automatkalla hyvin tekemään, niin se on kyllä pelastus. Että mulla joskus on tuntunut, että autossa ei kestäisi neuloa, tulee huono olo, mutta nykyään pystynyt, niin se on kyllä hyvä. Sen voi käyttää hyödyksi se ajan. Sitten mulla meinaa tulla kuuma, tuosta paistaa tuolta rivusta aurinko, niin tää on sen verran lämmin kuitenkin. No, tässä on kai villaa, oliko se nyt, että 70% modaalia ja 30% merinovillaa. Että no lämmin on kuitenkin, että vähän kuuma mennä tulla. Kohta ihan hiessä. No niin, joo. Mutta jos mä sitten vähän noista keskeeräisistä jotain kanssa sanon, että mulla on oikeastaan 3 uutta juttua, mitkä ei ole ollut ehkä ihan suoranaisesti edes suunnitteilla. Että vaikka jos mä aloitan vaikka uusimmasta, tämä on kans Woollywoodin tämmönen mikähän ruosteenpunainen tämä nyt on väri, niin tästä aloitin toissapäivänä, ihan pikkusen aloitin ja eilen kans vähän tein illalla niin toista kesäpaitaa nyt sitten itselle, kun innostuin, kun tästä tuli tästä vihreästä niin ihana, niin sitten ajattelin, että no yritän tehdä vielä tälle kesälle, tai tietenkin näitähän just voi käyttää muutenkin kuin kesällä, että sitten
jonkun pitkähäisen kanssa vaikka talvellakin, niin haluaisin nyt koittaa tehdä toisenkin tästä. Näitäkin lankoja on nämä kuitenkin, olisiko se ollut sitten viime kesä, ellei jopa sitä edellinen, kun ostin näitä jostain alennuksesta näitä woollywoodejä, niin olisi kiva tämäkin, näistäkin nyt niin tehdä jotain. Niin aloitin tästä, tosiaan tästä ei nyt hirveästi näe, että tässä on vaan tämä päätie ja sitten näitä tässä tulee niin olkapäihin tämmöiset kivat saumat, niin ei tästä saa mitään selvää, mutta tämä malli on siis tämmönen nupun tinna paita. Että tässä nyt tää on aika perus, vähän semmonen laatikkomallinen paita ja idea on just noissa olkasaumoissa ehkä, että ne tuo siihen semmoisen jonkun jutun. Mä nyt yritän näyttää, että tosta mulla on ihan tulostettuna siis ohje, koska mä en tykkää mistään kännykän ruudulla vaan katsella, niin tuosta nyt ehkä vähän näkee millainen siitä on tulossa. Ehkä tommonen tosi perus, mutta vähän jotain pientä jujua, niin ajattelin, että toivoisi tuosta punaisesta. Mä jotenkin, ja toisaalta tykkään tuosta punaisesta tosi paljon, mutta jotenkin tuntunut hankalalta keksiä mikä malli sille sopisi, niin ehkä toi yksinkertainen olisi tuolle värille ihan kiva. Niin sitä nyt varmaan yritän tehdä niinku yhtenä pääjuttuna. Ja sitten, no oikeastaan mä voisin siihen liittyen sanoa, että toinen mitä mä kyllä olen luvannut nyt täällä mökillä ollessa tehdä ihan oikeasti on se lapsen villapaita, joka on jo jotakin 2-3 vuotta oottanut. Eli tätä mä en ole tehnyt siis ollenkaan, mutta mä taisin eka jaksossa näyttää tämän, että tämä on kesken. Niin jos mä nyt tätä yrittäisin täällä tehdä, että en tässä nyt oikeasti ole kuin tätä helmaa jonkun verran ja sitten hihat, niin voisi täällä mökillä ollessa ainakin hyödyntää kaiken mahdollisen ajan tähän tekemiseen. Mä oon tosiaan täällä lasten kanssa ja sitten mun vanhemmat on myös täällä, niin on sitä niin useampi aikuinen, että on jaettu sillä tavalla noita niin kotitöitä tai näin, niin jos täällä ehtisi sitten neulokki, se olisi ainakin harrastoive. Niin tuota pojan paitaa ja sitten tinnaa varmaan tulee sitten tehtyä ehkä täällä. No sitten mä aloitin tuolla yhdellä turnausmatkalla autoneulena sukat, että mulla nyt jonkun verran niin sukkien teko houkuttelee jotenkin yhtäkkiä, vaikka on ollut pitkään, ettei kiinnosta yhtään. Niin sitten mä otin tämmösiä, ei kyllä yhtään mun värejä oikeastaan, mutta ei nyt sukissa tuntuu, että niissä nyt voi tehdä kyllä vähän itselle oudompiakin värivalintoja, että ei ole niin justiin. Niin aloitin tämmösiä lyhytvartisia. Nämä langat on siitä Lankafarmin joulukalenterista. Et siinä oli semmoinen täyskerä tätä sinistä. Tämähän on sitä Wilhelmin sukkalankaa, tämä lankapohja. Niin, tätä sinistä oli ihan täysi iso kerä ja en ole tehnyt siitä vielä mitään. Ja sitten nämä värit tässä, nämä raidat, niin on niitä mitä jäi siitä mun värikkäästä paidasta, mikä viime jaksossa oli. Niin aloitin tämmösiä lyhytvartisia, että ihan tosi perus ja varsin vaan lyhyt. Ja sitten tähän varteen tämmösiä nyppyjä koitin tehdä, että minusta ne ei niin kuin näy tässä jotenkin ihan hirveän hyvin, mutta varmasti kun kastelee ja pingottaa sukat viimeistelle, niin sieltä enemmän pompsahtaa esiin. Näihin nyt sain näihin nyppyihin idean tuolta Malviinan puikoilla. Anni on tehnyt niitä nyppyjä sukkia jossakin jaksossa, kertoo sen miten tekee, niin se kuulosti sellaiselta aika selkeältä, niin sitten sillä tyylillä tein, että ei se nyt vaikea ollutkaan, mutta olihan siinä kyllä tekemistä väännellä niitä, niin kuin tää neulo yhteen hirveä määrä noita silmukoita, niin täytyy sanoa, että oli siinä niin kuin, ainakin mun käsille niin tekemistä, että sain niitä väänneltyä, mutta tästä nyt on ensimmäinen tulossa, että mulla olisi tehnyt mieli tehdä niin kuin toinen toisilla. Mä en yleensä tee pyöröillä sukkia, vaan tykkään tehdä ihan sukkapuikoilla, niin olisin ehkä halunnut tehdä toisestakin heti noin nypyt pois alta, mutta kun mulla ei ole näitä kaksivitosia puikkoja mun yhdet, niin sitten se on nyt tälleen, en tiedä.
ehkä mä vielä muistan, miten ne nykyt teki. No, pitää katsoa sitten siitä Annin videosta, jos ei muuten muista sit, kun tekee toista. Mut joo, tämmöset sukat on kans tulossa siellä. Ehkä nekin toivottavasti suht pian niin jästi roikkuu ja keskeeräisten neuleiden pino kasvaa entisestä. Ja sitten mä vielä mä olin tuolla keskimmäisen lapsen jalkapalloturnauksessa itsekin mukana ihan siellä koulumajoituksessa ja bussimatkalla ja kaikkia, niin sinne tuntui, että piti saada joku semmonen niin suht helposti tehtävä neule mukaan, mutta kuitenkin missä olisi jotain, mikä kuitenkin oikeasti kiinnostaa, että jotenkin toi sukanvarren neulominen ei siinä tilanteessa justiin houkutellut niin paljon. Niin sitten kaivelin mun kaikenlaisia lankoja, mitä on jäänyt, osa jämiä ja osa ihan täysiäkin keriä, mitä löytyi, niin kaivelin ja sitten jotenkin jostain inspiroiduin huivintekoon. Niin ensinnäkin malli on Annina Juutin Breaking Dawn. Mä tuostakin laitan tuon kuvaan. Suunnilleen, eli tommonen niinku puoliympyrän muotoinen huivi. Ja mä oon tehnyt nyt niinku, tiedä kuinka paljon tästä saa selvää, mutta jonkun niinku tämän verran oon nyt tehnyt. Eli tässä on tommosia jotain ruskeita metallilankoja, siis en todellakaan muista mitä nämä kaikki langat on. Ja sitten täällä on tullut tämmöstä keltaista ja tässä on niinku erilaisia tämmösiä niinku pintaneuleita ja pitsimalleja, niinku jotain muutama erilaista tulee. Ja sitten mulla on tulossa tähän täältä vielä tuon keltaisen jälkeen mulla on täällä tämmöstä Hjartegarnin alpakasilklankaa, niin tuommoista vihreitä ja paria eriäkin vihreitä. Mä olin joskus johonkin paitaan hommattu, mutta sitten se jäi jotenkin tekemättä tai jotain, niin niin tähän nyt näitä on sitten käyttämässä. Niin tämmönen huivi. Uskoisin, että tulee kyllä ihan hauska, mukava, kun saa valmiiksi. Ja en ole ihan varma tarvinko itse, niin tämä voi jopa mennä jollekin muullekin sit lopulta. Vähän riippuu sit lopputuloksesta, että kenelle se päätyy. Siinä oli oikeastaan mun niinku uudet keskeeräiset, että sitten ne tosiaan kaikki muutkin mitä aiemmin näyttänyt, ne on kesken, kun valmistunut oli nyt vain tämä yksi. Joo, en mä nyt tuntuu, että mä niin nopeaan oon vilautin, että jäiköhän mulle jotakin sanomatta, mutta voisitte kysyä vaikka kommenteissa, jos jostakin ja joku asia vaivaamaan, kun en ehkä välttämättä hoksaa sanoa kaikkea. Vaikka en ole nyt niin hirveästi ollut mitään vielä, tai mitään hirveästi sen kummempaa sanottavaakaan. Sitten varsinaisesti uusia suunnitelmia, no mä en tiedä, sillä ei ehkä ole niin tarkkaa, mutta mulla on muutama ostos tai saatu juttu, mitä mä näytän ihan kohta, niin niihin liittyen ehkä semmosia puolivillaisia suunnitelmia, että ei mitään hirveän lukkoon lyötyä, mutta kuitenkin jotakin ajatuksia. Niin niistä vaikka nyt seuraavaksi, eli tämä nyt on ehkä se selkeä, mille on jo joku ajatus, eli ostin tämmöstä Aaran neonmyrnaa. Tää siis lähti siitä, että mä näin, kun tuossa kottoneita ja muitakin matskuja videopodcastissa tuo Heli oli alkanut tekemään tästä sitä Ankersveteriä, niin, tai mikä Ankerin kesäpaita ne on, niin alkanut sitä tekemään ja se näytti aivan ihanalta. Ja sitten mä ajattelin, että mä haluaisin joko itselle kanssa sellaisen ja just tästä, tai sitten voisin ajatella tolle meidän tytölle, koska hänellä ei oikeasti kauheasti ole villapaitoja eikä kauheasti käytä, kun on tosi tarkka omista vaatteista.
Ja sitten mä tilasin tätä lankaa ja sitten tää on kyllä aivan ihanaa näin, mutta ei ehkä ihan niinku just mun väri, koska mä koen, että mä näytän niinku naamasta ihan tosi punaiselta normaaliakin enemmän tämän kanssa, niin ei ehkä ihan oma väri. Mut tyttöhän ihastui tähän heti aivan täysillä ja sitten kun mä kysyin, että no jos mä tekisin sulle tuosta vaijan, niin käyttäisitkö oikeasti, niin ainakin kovasti lupasi, että no jos tollasesta langasta, niin kyllä käytän. Niin voi olla, että tästä tuleekin sitten tytölle. Katsotaan, saanko sitä tarkentaa. Tiedä se onnistuisiko se näin. No niin, tästä ehkä tytölle. Ja mietin, että voisin jopa käyttää sitä ankkerspaitaa. Mä en nyt muista, oliko siitä joku lastenversio erikseen, mutta mä uskoisin, että siitä saa vähän soveltamallakin. Niin voisin jopa siitä ehkä tehdä. Ja sitten sitä lankaa ehkä saattaa olla vähän yli sen tytön ajan, kun on kyse kuitenkin vasta tuommoisesta ekaluokalle menevästä lapsesta. Niin sitten sitä lopusta voi tehdä vaikka jotain huivia tai jotain. Sille tytölle kanssa, kun se siitä niin kovasti tykkäsi. Eiköhän sille käyttöön löydy aivan ihanaa lanka on kyllä tuo. Ja sitten mulla on molemmat sukkalangat, kun luin tuolta Instagramista tai Facebookista, että tuo Louhittaren luola on lopettamassa harmillisesti. Niin tuli semmoinen olo, että haluaisin sitä Väinämöistä hommata, että kun vielä sitä saa, mutta niin, mitähän mä nyt sekoilen. Niin, no kuitenkin niin ajattelin, että haluaisin sitä, niin sitten mulla oli syntymäpäivä tuossa kesäkuussa ja sitten se ehkä aika perinteisesti meni niin, että esitin puolisolle toiveen, mitä haluaisin ja hän sitten hommas mulle lahjan, eli sain tätä Väinämöistä sitten puolisolta syntymäpäivälahjaksi hieman niin kuin jälkikäteen, synttäreiden jälkeen, niin 5 vyyhtiä, kun valikoin tuolta, tilasin nämä siis tuolta Titityystä, niin sieltä nettikaupasta katsoin mitä värejä haluaisin ja sitten näytin, että nämä 5 mä haluaisin ja en ole oikein osaa päättää, että mitä en ottaisi, niin sitten hän puoliso sanoi, että no hän tilaa ne kaikki mulle, että oli mukava juttu se. Niin on näitä tosiaan, eli tässä on tämmönen, missä on tämmösiä violetin sävyjä, tämä värin nimi on Diva. Tämmönen. Ja siis näille sukkalangoille ei nyt ole sillä varsinaisesti mitään tarkkoja suunnitelmia, mutta kuitenkin sukkia, kun jotenkin on sellainen olo ainakin nyt just, että sukkia voisi ruveta tekemään enemmän, niin kyllä mä uskon, että näistä ihan oikeasti sukkia teen, etten käytä johonkin muuhun. Että haluaisin ehkä enemmän käyttää niin kuin omatekoisia sukkia ihan niin kuin semmoisessa normipäivittäiskäytössä. Tällä hetkellä mä ehkä enemmän vaan sitten käytän, jos tarvii lisää lämmikkeenä, mutta sitten on huomannut, että on mukava käyttää niitä myös ihan sellaisena iholla ihan tavallisen kaupasta ostetun sukan tilalta. Mä haaveilen, että niitä olisi sitten enemmän, että niitä pystyisi just käyttämään silloin, kun mä en ole ollut koskaan kauhean innokas sukan tekijä, niin niitä ei ihan hirveätä määrää mulla ole. Mutta ehkä tässä tilanne korjautuu, kun niitä lankojakin nyt alkaa olla aika mukavasti jo odottamassa. Tämä väri on okra. Tämä on kans tosi ihana, tämmönen ruskea oranssisävyinen. Tosi kaunis. Ja sitten on tämmönen Teijo. Nämäkin on ihania sävyjä. En ehkä jotenkin osaa edes ajatella, että miltä tää niinku valmiina pinnalla näyttää, mutta eiköhän se ole kuitenkin hyvä. Tummempi oli se. Sitten on tämmönen vihreä metsä. Oikein ihanaan kesäiseen vihreä kyllä on tämä. Ja sitten on vielä tämä tämmönen vähän vaaleampi, missä on ehkä vihreä sininen sävy ja hailuota. Sehän tietenkin puhutteli kyllä, että kun on kuitenkin tuossa Oulun lähellä ja mukava, ihana paikka on. Tämmösiä. Semmosia. Hei, nyt mä muuten löysinkin, tämä oli täällä sukkalankapussissa tämä Woollywoodin loppu. Eli kun mä siinä alussa taisin miettiä, että en muista väriä. Tämä värin sävy numero oli 358. Tämä
kaikkea tässä paijassa. Semmonen Woollywood oli se. Joo, no niin. Siinä oikeastaan oli mun nämä asiat, että valmis paita ja nuo muutamat keskeeräiset ja nuo ostokset ja niihin liittyvät ajatukset. Että ei mulla oikeastaan varmaan muuta ne ole asiaa nyt olekaan. Että niin, no joo, ehkä voisin ihan vaan kysyä vinkkejä, että on tullut, meillä tuo esikoinen on toivonut lapasia ja niin kuin jo varmaan 2 talvea ja mä en ole saanut niitä tehtyä. En tiedä mikä näissä sukissa ja lapasissa oikein on, kun ei niitä vaan tule tehtyä. Mutta nyt varmasti tälle talvelle jo voisi sen vihdoin viimein toteuttaa, niin en ole yhtään ehtinyt miettiä mitään malleja ja muuta. Mutta jos teillä on mielessä jotakin tosi kivoja malleja, jotka olisi tämmöiselle teini-ikäiselle pojalle ehkä mieluisia voisi olla malliltaan, niin voi ehdottaa vaikka semmoisia kommentteihin, olisi kiva vähän jotain vinkkejä saada, niin ei tarvitse ihan tyhjästä itse keksiä, että mikä voisi olla hyvät. No niin, tuli pieni keskeytys, kun tuo lapsi kävi tuossa ovella jotain sanomassa, niin ajatus ihan katkesi. Mutta niin, joo, ei mulla varmaan enää oikein ollutkaan muuta. Tää on taas tämmönen lyhyt ja tiivis jakso, mutta en mä nyt tiedä mitä muuta mä tässä enää höpöttelisin. Ehkä tämän takia olisi kiva, kun olisi vaikka jonkun kanssa kahdestaan tekisi näitä, niin olisi vähän enemmän sitten vuorovaikutusta ja sitä kautta juttua. Mutta toisaalta on saanut myös palautetta, että ihan sopivan mittaisia, että ei tarvitse olla niin pitkiä ja sillä, että ihan myös lyhyetkin jaksot on mukavia katsoa. Ja on se toisaalta ihan kiva, että ne ehkä ehtii hyvin katsoa, kun ei sitten kestä niin kauan, että pätkissä tarvitsee puolensa kaikissa. Mutta jospa tämä oli tässä ja katsotaan, että saanko täällä nyt tämän editoitua ja julkaistua. Että täällä on kyllä 1 läppäri, että voisin nyt siinä yrittää laittaa, mutta en ole varma, että miten täällä tuo netti toimii, että se lattaaminen tuonne YouTubeen on joskus aika hidasta, niin miten se mahtaa täällä onnistua. Mutta kokeilen kyllä saada tämän ihan tässä mahdollisimman pian laitettua, että kun on kerran kuvannut, niin ei jää sitten roikkumaan moneksi päiväksi. Joo, mutta eipä mulla sitten enää muuta, niin heippa ja palataan toivottavasti, sanotaanko, että vaikka kuukauden sisään, jos koen, että olisi taas asiaa ja saa tykätä ja saa tilata ja saa kommentoida, kaikki se on aivan ihanaa ja arvostan ja tykkään tosi paljon, että tulee sitä palautetta jollain tavalla. Ja kiitos tähän astisista tykäyksistä ja tilauksista ja kommenteista. Kaikesta on tosi otettu ja kiitollinen ja iloinen. Heippa!